7 kaiken kaikkiaan Jaguarin tämäkin kausi on ollut varsin suuri pettymys. Ricardo Zonta Toyotalla liikenteeseen. Jarno Trullia ei tänä viikonloppuna radalla nähdä. Hän sai lähteä Renault'ta ja hänen tilalleen tämän kauden loppuun viimeisiin 3 kilpailuihin tuli siis Jacques Villeneuve. Jarno Trulli siirtyi Toyotalle, mutta vielä häntä ei Toyota väreissä nähdä. Mahdollisesti sitten seuraavassa osakilpailussa, ei kuitenkaan vielä täällä Kiinassa, ja näin ollen Ricardo Zonta ajaa punavalkoista autoa myöskin Kiinan maaperällä. Zonta tekee pohjat ykkössektori 25.154 ja on menossa kohti kärkiaikaa. Ricardo Zontan noteraus ensimmäisessä aikaa, jossa 1.34.9. Hän oli siis 16. Jäi kärjestä vähän vajaat 1,8 sekuntia ja aika isoja eroja siellä noin muutenkin sitten nähtiin. Schumacher jätti Räikköstä 0,3 sekuntia ja Fisichella, joka oli kolmas, jäi yli puoli sekuntia kärjestä. Nyt on Zonta tekemässä selkeätä pohja-aikaa, niin kuin tietysti kuuluukin. Zontan jälkeen seuraavat 5 kuljettajaa radalle: Nick Heidfeld, Fernando Alonso, Jacques Villeneuve, David Coulthard ja Mark Webber, mutta seurataan tämä Zontan kierros ensin loppuun. Pohja-aika siis Christian Klienin 1.36.535, mutta uskaltaisin veikata, että ei ole kovin kauaa. Zontan oma noteraus siis 1.34.9 ensimmäisessä aikaa, jossa nyt lähestyy sitten tuo kierroksen loppu. Vielä tämä viimeinen 90 asteen mutka vasemmalle ja sitten ollaan jo maalisuoralla. Sieltä saadaan Zonta viivan yli. 1.35.4 eli ei ihan tuohon omaan aikaansa. Ricardo, how was the balance? Safe fuel, nobody behind you. Näin siinä sitten Tallin ja Ricardo Zontan välistä radioliikennettä myöskin saatiin